Tervehdys kaikille. Hei, mä oon Marttiini Mirta, medialähetyssanansaattajien nuorten aikuisten verkoston koordinaattori. Nyt niin kuin tässä tilanteessa halusin sanoa teille vaan sen, että mikä tämä video on. Nämä on vähän niin kuin sellaisia päiväkirjatyyppisiä pieniä hetkiä, jotka kuuluu jokaisen ihmisen arkeen. Sansa on täynnä aivan ihania ihmisiä, sellaisia välittömiä ja hyvän tuulisia työntekijöitä. Ja mä haluan, että te kaikki pystytte nyt tämän videon kautta huomaamaan, että miten hyvällä mielellä ihmiset tekee isoja asioita, on koko ajan sellaisessa työvireessä ja antaa Jumalalle ja muille ihmisille omaa panostaan ja parastaan, mutta tekee se hyvillä mieli ja jotenkin osaa ottaa rennosti siinä välissä. Eli nyt seuraavaksi saatte nähdä behind the scenes, eli vähän tunnelmia kulissien takaa nyt tämän Oulun viikonlopun ajalta. Tästä se lähtee. Juha, jännittääkö? Ei jännitä. Entäs Marko? Ei koskaan. Oikein. Okay. Sitä on mahtavaa. Siis, Mikke, mulla on ihan sama, mitä sä sanot tästä videon laadusta. Tää saa olla kotivideotyyppinen, eikä rajauksilla ei ole mitään väliä. Joo, ei mulla rajauksia, mutta ei ole sullakaan. Katsing. Se oli tyttövitsi. No joo, no kyllä vähän vinossa. Nyt toi pikku tarkkaan ysväin. Joo. No niin, kerro vähän, mitä sä oot puuhailu? Käynyt laskevassa kirkossa väkeä ja mitäs sit vielä? Paljon siellä oli? Siellä ekassa tilaisuudessa oli 110, mutta sitten se kasvoi se tilaismäärä ja sitten mä annoin, delegoin sen tuolle Pirjo Juntuselle sen laskemisen, kun tuli vähän jo vaikeuksia. Oma raja tuli vastaan. Helmi tauluseen ja meni. No, onko nyt kaikki alkuvalmistelut tehty? Kyllä on tehty. Ja olo on itse varma. Kyllä. Ootko käynyt Oulussa aikaisemmin? Olen käynyt. No niin, kerropa joku hauska tarina edellisiltä visiiteiltäsi, tai edes yhdeltä niistä. No viimeksi kävin kyllä muutama kuukausi sitten suunnittelemassa näitä päiviä, mutta edellinen vierailu oli itse asiassa läpiajo. Et revi siitä. Hankareista, ja siinä lauletaan niistä hiljaisista arjen enkeleistä, ei meikäläisistä, jotka yrittää olla jotain sankareita. Hienoa. Mitä olet oppinut näillä kesäpäivillä? Tuo olikin hyvä kysymys. Ei mitään täällä nyt kuule. Nyt on kaikki ohi, hei. Hello!